Non perkä! Tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitseva höyhensarjan maailmanmestari. Te voitte olla varmoja, että tullaan tekemään kaikkemme, että mestaruus jää Suomeen. Sä voisit nyrkkeellä kameralla. Julma Ilma. Olla ihan rehellinen. Totta kai. Mullahan sun pitää nimenomaan olla rehellinen. Tiedätkö, musta tuntuu, että mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Aqui na CTV.